Ei tää kyllä liu yhtään mihinkään. Siis miten tässä pääsee mukaan liikkeelle? Tää on ihan erilaista kuin jäällä. Nyt pitää kyllä pyytää coachin jaakka. Henu! Mikäs tänä on? Siis niinku, miten te pääsette liikkeelle tällä alustalla? Jää on ihan erilaista, siinä on se liut. Siis tää on tämmönen lattia, sit sulla on nää byysat tässä. Että se pääse mihinkään. Vähän jerkkuu ja kevennät polvani, niin kyllä se lähtee. Miten kevennät? Jerkkuu vähän siihen potkuun, niin kyllä se lähtee. Okei, okay. Siis pitäis mun niinku ikään kuin nostaa jo sitä liukuvaa polvea. No just näin, kokeillaan. Näin ja sitten. Johan lähtee. Tähän lähtee hei. Nythän siinä on vähän potkua. Oh. Joo. Aika hyvä tipsi, eli ei väkisin junttaa sitä polvea siihen maahan, vaan pikkasen nostaa kroppaa. Mutta tässä on varmaan kuitenkin tärkeetä, että sä et nosta sitä hartiaa linjaa, että sun pysyy torjuntavalmiudessa. No just näin, ja sitten kädet pysyy koko ajan siellä torjunta-asennossa. Ja yksi mikä jeesaa, niin paat polvarit tonne alle, niin vähenevät kitkat. Okay. Vähemmän. Joo, mulla on tämmönen vanhan liiton tyyli. Paljailla polvet. No niin, sehän helpottu kummasti. Käytiin vähän vastaantuloa, töpötystä ja sivupotkuun, niin pystyt sä Henu heittämään vielä pari semmoista knoppia, ydinkohtia, tärkeimmät asiat? Joo, toi vastaantulo pitää muistaa kummallakin jalalla oppiissa tekemään. Ja tää takaviistoliike, niin se on yksi tärkeämpi liike, mitä tehdään pelissä, tulee useasti pelissä. Ja kaikki, mitä teet, niin kummallakin jalalla pitää osata tehdä. Kyllä. Eli monipuolisuus. Molemmat puolet haltuun. Ja varmaan just tossa ponnistais, että se liukuva jalka tai polvi niin vähän keventää ja sit siirtää sen painon sinne eteenpäin. Joo, helpottaa varsinkin on vähän nihkeämpi alusta, niin aika iso apu. Kyllä. Hartialinja säädyy tasaisena vähän etupainoisena kädet edessä. Ja... Joo, ja muistaa tulla hyökkäävästi sinne eteen, ettei jäädä takapainossa. Kyllä, päästään lähelle palloa sitten. Just näin. Noniin, kiitti näistä coach. Hei, paketti on kasassa.